bounty, mut... S! Hyvä! Nopee! Tuta. Let's hunt! Toinen on keskellä kenttää vai? Downi. Toinen on mun tasos. Käy kaupan. Portarin pisti siihen. Jop. Se on noin vitun homoja. Kilpi homo, joo. Sen toinen kaveri meni tonne. Menee tos. No mä pidän niitä silmällä. Toinen on siinä katolla. Toinen on jossain tuolla puun takana. Mut ei sekään ei voi nähdä mua. Munhan tässä pitää liikkua ja niitten pitää liikkua, että... Tässä ei ollut enää mitään. Pidän sä niitä silmällä. Mitäs vittu toi enää ja... Selfie, no. Missä ne on nyt? En tiedä. Ei niin, tuolla. Tossa on kaveri. Jop. Tulee. Tulee tähän. Mun vieres. Okei. Tulee mun peräs. Joo. Tappo. Tapet. Se termiittaa mua. Jop. Mä selfaan. Se on tos. Mult jäi pizza. Se on siellä edelleen. Savut siihen ja pizza. Kos se on oikeesti aika hyvä ampuu. Siin jossain on. Siin. Se on alapuolella. Siinä. Leittaa. Mä hyökkään se kimppuu. Leittaa. Pieni lovi. Yskiä kaasus. Se osaa pelaa kyllä. Jos osaa pelaa kyllä. Perhana yksi. Oliko sulla toinen pizza? Ei. Missä se on? Asen! Hyvä! Hyvä. Hieno. Ei se nyt ihan onnistu. Motherfucker. Okei, okay, nyt me mennään. Mä kuulin. Joo, mäkin kuulis. Kolme, neljä, suuri. Jep,